Terve, se on Jussi Kalle täällä taas. Tänään me ladataan niitä viruksia. Tosi kovasti odotettu video tulossa. Meemipankki tuli heittelemään meitsille tosi paljon rahaa ja sanoi, että jos saat ihmisiä meidän Telegram-ryhmään, niin saat tosi paljon rahaa. Jos sulla on jo Telegrammi huumeiden ostamista varten ja sä haluat hymyillä, vaikka plugi ei vastaisikaan, niin klikkaa tota linkkiä tuolla deskissä, se on se ylin linkki. Se on samalla myös donauskanavalle, koska mä saan siitä rahaa. Ja sitten tähän alkuun me vielä kiitetään näitä superkiitoksia. Tosiaan siinä videon alla on semmonen nappi, mistä sä voit lähettää superkiitoksen. Ja ne luetaan sitten joskus. Ei välttämättä seuraavassa videossa, mutta jokainen niistä luetaan jossain vaiheessa. En voi ostaa. Fuck Honeypop. Mitä hän tarkoitti tällä? 2-300 päivää. Kassu on homo. Hannalle terveisiä. On ehdottomasti siis parhaita videoita YouTubessa. Meitsi käy koppaamassa 1KPL-ES. Miau! Miau. Pitää muuten hakea ne vitun kissan korvat tätä varten. Nyt on nämä rahalliset jutut hoidettu pois alta, niin mennään itse asiaan. Mutta ei me oikeasti päästä, koska mun pitää sanoa vielä, että älkää menkö näille nettisivuille, älkää yrittäkö tätä kotona, niin kuin jos te ette oikeesti tiedä ihan sata varmasti, mitä te teette, niin minä en ole vastuussa, jos te saatte viruksia teidän koneelle. Näin, hyvä, nyt mä en ole enää vastuussa, jos veitit lataa punia.kebab.launcher.exen jostain. Joo, meidän setuppi on tämä. Meillä on läppäri, jossa on Windows 10, jonka sisällä on Windows 10, eli se pyörii virtual machineilla. Sitten meillä menee johto Capture Cardiin, josta menee sitten signaali mun tietokoneelle, ja sillä mä sitten kuvaan sen. Se ottaa vaan ton signaalin tosta HDMI:stä välistä ja lähettää sen mun koneelle, että mä voin rekordaa tätä. Koska on hyvin todennäköistä, että me joudutaan johonkin bottiverkkoon, kun me ruvetaan latailemaan paskaa tälle läppärille, niin meitsi setuppas tosta mun modemista semmosen niinku vierailijaverkon tälle läppärille, eli siinä on eri salasana, eri käyttäjänimi kuin mun oikeassa netissä. Tää läppäri ei näe muita niin kuin laitteita mun verkossa. Ja sit mä pystyn tosta koneelta kattoon, että mitä se tekee sillä netillä. Että sitten jos se rupee heittelee jotain botti-networkkipaskaa, meikäläinen voi napsasta siitä netin vaan pois silleen akuutisti tosi helposti. Ja tosiaan näen heti tästä mun pääkoneelta, jos se rupee siirtämään ihan helvetisti dataa. Näillä mennään, vähän pieni riski pitää toi niinku tossa mun oikeassa netissä kiinni, vaikka siinä onkin tommonen erotus. Mutta tosiaan mä pistin siihen rajoituksen, että kuinka paljon se pystyy siirtämään dataa. Toivottavasti ei käy kauhean pahasti ja toivottavasti Elisalta ei soiteta, että joo, äijä, sun tietokone on bottiverkossa, sun pitää ottaa se pois tai me katkaistaan sun netti. Kiitos ja moi. Mä oon oikeesti tosi positiivisesti yllättynyt, että se video, missä me klikaillaan viruslinkkejä, sai niin paljon näyttökertoa, koska näitä on vitun hauska tehdä. Mä olisin kuvitellut, että se saa joku 2 näyttökertaa, mut välillä internet yllättää. Ja älkää valittako, että tää on helvetin laginen. Tää tietokone oikeastaan, läppäri on vuodelta 2014. Tässä on 4 gigaa ramia, ja täällä virtual machineilla on niistä käytössä 2. Tässä on joku kivikautinen prossu, joku i3 oli. Siinä sentään on 4 ydintä, mut ne on aivan helvetin hitaita. Joten on ihme, että tää edes pyörii. Ihan ensimmäiseksi me yritetään ladata Bonzibody, koska oikeesti tää on vaan Finesause Joel Windows Destruction. Jos ette tiedä, mikä Bonzibody on, niin se oli tämmönen apina, mikä kertoo teille asioita. Se oli semmonen kunnon troijalainen. Se aukee. Noni, let's go. Let's go. Me ollaan muuten käyttäjä homo kusipää, koska niinhän se on. Mä halusin vaan yhden apinan, mut me saatiin niitä 3. Microsoft Agent. Mikä vittun keyloggeri tää on? No antaa palaa vittu, ei mua kiinnosta. Bonzibody 2. Ei onnistu. Bonzibody 3. Ei onnistu. Bonzibody 4. Mä oon helvetin pettynyt. Siis helvetin pettynyt, no okei. Okay. Siis oikeesti, epäironisesti niinku noista viruksista aina varoteltiin, mut vittu, että on vaikea saada virus, vaikka sä oikeesti yrittäisit. Mutta mitäs, miten viruksia saa? No, sä yrität lataa jotain niinku sovellusta ilmaiseksi. Me pistetään Norton antivirus crack. Oi saatana! Nyt näyttää lupaavalta. No niin! Eiköhän tää tästä lähe. Kaikki nykyvirukset on vaan ihan vitun tylsii, koska ne vaan yrittää niinku varastaa sun rahat. Tää lifehack kansi lataa 7-chip eikä WinRaria, koska 7-chip on sama asia kuin WinRar käytännössä, mut se ei vittuile sulle siitä, että sä et oo ostanut sitä. Jotkut saattaa niinku väittää,
että tietokoneet niinku toimii jollain sähköllä ja siellä on jotain vitun kiviä ja semmoista, millä ne niinku toimii, että siellä menee sähköä. Mutta oikeesti sun tietokoneen sisällä on pieni kiinalainen, se juoksee siellä, mutta sit se välillä menee laiskaksi ja se lopettaa sen juoksemisen sen, niin sit sun pitää huutaa sille. Setup. What? Oho! No kyllä se taisi aueta, musta tuntuu, että tän... Hashkakulator, rupesko tää mainaa mun koneella? Toi sanoo Network 0 Pros, mut ei muuten oo! Ei muuten oo! Mä kans teippasin ton mun webcamin, koska mua vainottaa, mutta se äijä voi kuulla mut. Hei herra! Tiu! Okei, mä en vittu, kello on yli 12, mä en huuda mun naapureita häiritsee. Eihän! Ootko tosissas? Väität sä, että Windows-antivirus toimii? Mä saatiin troijalaisia! Coinminer, mä olin oikeessa. Semi on kalendartiedosto. Mikä vittu on kalendarti? Mikä vitun kalenteritiedosto? Mitä vittua tää nyt meinaa? Please restart your device. Ja siinä on tommonen koiran kuva. Kello on jo vaikka mitä. Okei, ehkä mä menen nukkumaan nyt. Yli tunnin yrittänyt saada tähän viruksia. Mä menen nukkumaan, mä palaan asiaa huomenna ja katsotaan vittu mitä me sitten löydetään. No niin, meikä mandoliini on tullut takaisin. Älkää ihmetelkö mun kaulaa. Mä itseasiassa jouduin tappeluun imurin kanssa ja tässä on itseasiassa mennyt useampi päivä välissä, koska tosiaan jouduin imurin kanssa tappeluun, niin olin pari päivää sairaalassa. Mitä vittua, Nuunu? Älä yhtään lähde vittuilemaan meikä mandoliinille. Ei siitä sen enempää. Me ollaan täällä taas tietokoneen ääressä. Te saatoitte nähdä, että tuolla oli semmosia niin kun olet saanut poliisilta sakon, maksa se tässä linkissä tekstiviestejä, niin mulla on itse asiassa linkki. Kävin pyytämässä Mölssiltä. Jos ette tiedä Mölssiä, niin kannattaa käydä tilaan sen kanava. Se on hyvä tubettaja. Hieno ukko, kävin kerran sen kanssa syömässä Valkeakosken puistogrillillä bursat. Se oli legendaarinen päivä, mä en tuu ikinä unohtaa niitä sitä romanttista dinneriä. Mä en tiedä, poistiko Windows tästä ne virukset, koska se sanoi, että käynnistä laite uudestaan, että se niinku poistaa ne. Toi on kyllä hyvä vitun linkki, se ei oo poliisi.fi, vaan se on poliisi.f1. Toi on varmaan jotain, mitä Niilo22 tekee, kun se on asiointi22. Näin, kurkaa taas, mitä sieltä löytyy. Dangerous. Tähän... Ne on helvetin hyviä oikeesti niinkun merkkaan nää niinku tämmöseksi phishing linkiksi. Toi niinku ilmestyi ihan muutama... No en mä tiedä, muutama päivä sitten, ehkä viikko sitten tai jotain, mutta se on Chromessa jo blokattu tää nettisivu, että se on vaarallinen. Se on tyyliin otettu alas tai jotain. Rest in peace toi. No, jos ei se toimi, niin tiedättekö sitä, mistä saa viruksella? Tää on tänne Steam Gift Card Generature. Me juodaan täällä Mountain Dew Supernomaa. Tää on ehdottomasti vittu paras limsa. Oh, let's fucking go, no niin, tää nyt on ainakin ihan jäätävä skämmi. Tos lukee for PC, miksi tää on vittu .apk? En mä nyt varmaan pysty avaan APK-tiedostoja koneella enää. Kyllä. No, ei luovuteta. Yritetään löytää joku toinen. My adult video. Eihän tää oo skämmi, hei. Vittu, mulla oli joku mielessä äsken, mikä on kans ihan vitun skämmi. Joo, okei. PS5. Emulator. Haluatko naida minua? Virus free. Te tiedätte, että siinä ei oo viruksia, jos sillä nettisivulla lukee, että siinä ei oo viruksia. Tää saattaa olla nyt taas sama juttu, että eihän se vittu käynnisty. Se vaan pistää niinku vittu minerin pyöriin tänne koneelle. Et nytkin se niinku selvästi tekee jotain aivan saatanasti, mutta mitään ei tapahdu. Aha. Oho! Meni kamera hetkessä pois päältä, mutta nyt se taisi aueta. Mitä me saadaan? Oho! Mikä vittu Nepal Drax Ferical? Ei kuulosta kauhean Gucci-jutulta. Oho, Core Worker Progress. Rupesko tääkin vaan vittu mainaamaan? Oho! No niin. Ö.
Milläs nettisivulla se menee? Mitä se latas meille? Latasko tää meille 7-chipin uudestaan? En mä siis oikeesti tiedä, kun toi ei tunnu niinku tekevän nyt mitään. Täällä ei oo mitään niinku liikettä, mitään datan liikettä. Se vaan vittu latas meille 7-chipin, mut toi on todennäköisesti joku tommonen virus, et tiedäkö, se ehkä aktivoituu sitten, kun mä en käytä tätä tietokonetta, tai jos meillä ei oo tää auki tai jotain. No joo, ehkä mä en vittu jaksa painia tän kanssa enää. Oikeesti, päivän opetus on se, on mahdotonta saada teidän tietokoneelle viruksia, ladatkaa mitä huvittaa. Älkää oikeesti tehkö noin laillisista syistä, toi oli vitsi. En mä tiedä, toivottavasti nautitte silti, kyllähän me saatiin kuitenkin 2 troijalaista ja 1 bitcoin-mineri tänne ladattua, että jos teitä vieläkin kiinnostaa tämmöset videot, niin seuraavalla videolla mä vittu etin jostain käsiini jotain, mikä oikeesti vittu räjäyttää tän tietokoneen. Tekee jotain todella eeppistä paskaa. En mä tiedä, ehkä tää oli tässä, Kattellaan ensi kerralla. Kissa Jusu kiittää ja kuittaa.